sormella Raamatussa. Pyydän teitä toistamaan perässä. Minä, Esko Tapani Aho. Minä, Esko Tapani Aho. Minä, Pirkko Hannele Pokka. Minä, Pirkko Hannele Pokka. Minä, Reijo Mauri Matias Pekkarinen. Minä, Reijo Mauri Matias Pekkarinen. Minä, Iiro Tahvo Viinanen. Minä, Iiro Tahvo Viinanen. Minä, Riikka-Maria Uosukainen. Minä, Riikka-Maria Uosukainen. Minä, Tytti-Maria Iso-Håkan Asunmaa. Minä, Tytti-Maria Iso-Håkan Asunmaa. Minä, Martti Heikki Pura. Minä, Martti Heikki Pura. Minä, Kauko Johanna Juhantalo. Minä, Kauko Johanna Juhantalo. Minä, Silva-Maria Pietikäinen. Minä, Silva-Maria Pietikäinen. Minä, Kirjo Maija Rusanen. Minä, Kirjo Maija Rusanen. Ja sitten yhdessä lupaan ja vannon. Lupaan ja vannon. Kaikki valtiaan ja kaikki tietävän Jumalan edessä. Kaikki valtiaan ja kaikki tietävän Jumalan edessä. Että minä virassani noudatan perustuslakia ja muita lakeja. Että minä virassani noudatan perustuslakeja ja muita lakeja. Sekä toimin oikeudenmukaisesti ja puolueettomasti. Sekä toimin oikeudenmukaisesti ja puolueettomasti. Kansalaisten ja yhteiskunnan parhaaksi. Kansalaisten ja yhteiskunnan parhaaksi. Pyydetään jälleen toistamaan. Minä Esko Tapani Aho. Minä, Esko Tapani Aho. Minä Pirkko Hannele Pokka. Minä, Pirkko Hannele Pokka. Minä Reijo Mauri Matias Pekkarinen. Minä, Reijo Mauri Matias Pekkarinen. Minä Iiro Tahvo Viinanen. Minä, Iiro Tahvo Viinanen. Minä Riikka-Maria Uosukainen. Minä, Riikka-Maria Uosukainen. Minä Tytti-Maria Iso-Håkan Asunmaa. Minä, Tytti-Maria Iso-Håkan Asunmaa. Minä Martti Heikki Pura. Minä, Martti Heikki Pura. Minä Kauko Johannes Juhantalo. Minä, Kauko Johannes Juhantalo. Minä Sirpa-Maria Pietikäinen. Minä, Sirpa-Maria Pietikäinen. Minä Pirjo Maija Rusanen. Minä, Pirjo Maija Rusanen. Ja yhdessä lupaan ja vannon Lupaan ja vannon Jumalan ja hänen pyhän evankeliumissa kautta. Jumalan ja hänen pyhän evankeliumissa kautta. Pyydän teitä kuuntelemaan. Että minä parhaan ymmärrykseni ja oman tuntoni mukaan kaikissa tuomioissa tahdon tehdä ja teen oikeutta niin köyhälle kuin rikkaallekin ja tuomitsen Jumalan ja Suomen valtakunnan lain ja laillisten sääntöjen mukaan. Etten koskaan minkään varjolla lakia vääristele, enkä vääryyttä edistä sukulaisuuden, vankouden, ystävyyden, katjouden ja vihan, tahi pelon tähden, taikka lahjan ja antimien tai muun syyn takia. Enkä syytöntä syylliseksi taikka syyllistä syyttömäksi tee. Minä en myöskään ennen tuomion julistamista, enkä sen jäljestä ilmaise oikeutta käyville, enkä muille niitä neuvotteluita, joita oikeus suljettujen ovien takana pitää. Pyydän teitä jälleen toistamaan. Kaiken tämän tahdon täyttää ja täytän uskollisesti. Kaiken tämän tahdon täyttää ja täytän uskollisesti. Rehellisenä ja totisena tuomarina. Rehellisenä ja totisena tuomarina. Ilman kavaruutta ja juonia. Ilman kavaluutta ja juonia. Niin totta kuin Jumala minua auttakoon ruumiin ja hengen puolesta. Niin totta kuin Jumala minua auttakoon ruumiin ja hengen puolesta. Päivän sijainen tulee merkittyinen toivottavasti. Ministeriöt ottamaan paikkoja. Virka ja tuomarin vakuutus. Päivän sijainen Kankaniemen antaa virkavakuutuksia tuomarivaltuutusta. Pyydän teitä toistamaan perässä. Minä Toimi Olavi Kankaaniemi. Minä Toimi Olavi Kankaaniemi. Lupaan ja vakuutan Lupaan ja vakuutan kunniani ja oman tuntoni kautta. kunniani ja oman tuntoni kautta, Että minä virassani noudatan perustuslakeja ja muita lakeja. että minä virassani noudatan perustuslakeja ja muita lakeja, Sekä toimin oikeudenmukaisesti ja puolueettomasti sekä toimin oikeudenmukaisesti ja puolueettomasti kansalaisten ja yhteiskunnan parhaaksi. kansalaisten ja yhteiskunnan parhaaksi. Pyydän jälleen toistamaan. Minä Toimi Olavi Kankaaniemi. Minä Toimi Olavi Kankaaniemi. Lupaan ja vakuutan Lupaan ja vakuutan kunniani ja oman tuntoni kautta. kunniani ja oman tuntoni kautta, Pyydän teitä kuuntelemaan. Että minä parhaan ymmärrykseni ja oman tuntoni mukaan kaikissa tuomioissa tahdon tehdä ja teen oikeutta niin köyhälle kuin rikkaallekin. Ja tuomitsen Suomen valtakunnan lain ja laillisten sääntöjen mukaan.
etten koskaan minkään varjolla lakia vääristele, enkä vääryyttä edistä sukulaisuuden, lankouden, ystävyyden, kateuden ja vihan tahi tevan tähden, taikka lahjalle antuneen tai muun syyn takia. Enkä syytöntä syylliseksi taikka syyllistä syyttömäksi tee. Minä en myöskään ennen tuomion julistamista, enkä sen jäljestä ilmaise oikeutta käyville, enkä muille niitä neuvotteluita, joita oikeus suljettujen ovien takana pitää. Pyydän teitä toistumaan. Kaiken tämän tahdon täyttää ja täytän uskollisesti. Kaiken tämän tahdon täyttää ja täytän uskollisesti. Rehellisenä ja totisena tuomarina. Rehellisenä ja totisena tuomarina. Ilman tavalluutta ja juonia. Ilman tavallisuutta ja juonia. Kunniani ja oman tuntoni kautta. Kunniani ja oman tuntoni kautta. Ja päämistä sijainen pyydän, että asiat opettajan pöytäkirjaan. Tiedotusvälineille kiitoksia.